Niin, tällä kertaa palataan akryyliväreihin ja mulla on tässä nyt 10-tuumainen kalvo ja niin kuin huomaan, niin tääkin on kyllä aika valmis, mutta sen lisäksi mä eka yritin tehdä spraymaalilla, mutta se ei yhtään mennyt silleen kun mä olin jo ajatellut, niin nyt kokeillaan sitten akryyleillä. Ja se voi olla, että mulla on pientä ruostetta näissäkin, kun on varmaan hetkinen. Milloin mä oon viimeksi maalannut akryyleillä? Ei mitään muistikuvaa. Tällä kertaa aiheena olisi yrittää tehdä tämmönen metsäpalo ja katsotaan, niin meneekö tää yhtään silleen, kun mä olin niin ajatellut. Mä vähän epäilen. Mä nyt vedin vähän märkää mustaa tähän pohjalle. Siinä toivossa, että jos sais tämmöstä punaista mahdollista hehkuväriä tähän niinku. Se voi olla, että alkuyrityskään ei välttämättä mene niinku Strömsössä, mutta senkin voi olla, että tää on liian iso pensseli tähän näin pienelle maalaukselle. Ei välttämättä. Miksi mä oon aikaisemmin tätä käyttänyt? Se voi johtua siitä, että mä oon monta kertaa sanonut, että mä olen amatööri. Mutta tämähän on oikein hyvä. Noin, laitetaan vähän lisää punaista. Pitää laittaa myös keltaistakin tonne sekaan. Okei, tää saattaa näyttää paremmalta. Nyt. Jotenkin musta tuntuu, että tää menee kyllä paljon paremmin kuin toi spraymaalausyritys. Ja se voi olla, että mä lopetan spraymaalaamisen ja siirryn akryyleihin pysyvästi. Mitä hittoa? Mihin mä oon koskenut? Voisikohan tällä tehdä maastoa? No tälleen tää, joo. Koitetaan tehdä ensimmäinen puu. Rehellisesti sanottuna mä en oikein hirveästi ollut tyytyväinen niihin spraymaalauksiin. Paitsi se Japani-teema ja se viikinkilaiva. Ne oli onnistunut. Tää on itse just hyvä teksturi tämmösen metsäpaloon. Tässä kalvossa kun on noita lommoja, niin on jotain paikkoja, johon tällä palettiveitsellä ei pääse. Ja totta kaihan tämäkin kalvo kuuluu just näihin, että on kiristämällä yritetty tasoittaa noi lommot. Sitten ei oo auttanut mitään. Tässäkin taas nähdään aika vahvasti tää, että se oikea väri ei löydy suoraan purkista sellaisena. Erittäin harvoin. Mulla on ehkä tasan
kerran tai kahdesti ollut. Se voi olla, että mulla on vielä tää palettivettitekniikan parannettava, mutta pitää samalla muistaa se, että tää on vain 10-tuumainen kalvo, eli aika pieni, niin se voi kans vaikuttaa. Joo, kyllä se nyt on niin, että jatkossa mennään olla akryyliväreillä, että ei tosta spray-maalaamisesta tule mitään. Ja niin kuin mä sanoin, niin en mä oikein ollut erityisen tyytyväinen niihin, paitsi noihin kahteen. Mä en oikein vaan pääse siihen sisälle. Ja kyllä akryyleissä on niinku, tai ylipäätään perinteisessä maalaamisessa on se oma juttunsa. Mä luulen, että seuraava kerran tänne hommataan toi maalausteline ja siinä voi mennä sitten omaa aikansa ennen kuin tulee seuraavaa videota.
Sitten tuli valmiiksi hommattu ja puinen paletti, kun jotenkin mä en oikein tykkää tosta muovisesta, kun tossa on tommosia ihme kaukaloita. Tällä mä en ole vielä kertaakaan maalannut, mutta mä öljysin tän jo valmiiksi. Ainakin tää tuntuu kyllä tosi hyvältä pitää kädessä. Ja mä luulen, että ensi kerralla voitais maalata basarikalvolle, kun mulla on niitäkin nyt tuo 3. No siinäkin olisi kyllä aika riittävät perusteet hommata se maalausteline.